No niin, nyt ollaan taas tultu takaisin tänne Kokkola autohuoltoon ja Jessen kanssa tutkaillaan täällä, mitä tänne uuteen akkulaboratorioon on tullut ja mitä kaikkea täältä löytyy. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Suuri sähköautotapahtuma sunnuntaina 27.4. Tuusulassa Honkarakenteen talonäyttelyalueella. Tule, näe ja koe. fltp.fi. Tässä meillä on sitten katettuna muutama eri moduuli sitten. Siinä on itse asiassa täältä, jos lähdetään, niin meillä on Volvon hybridimoduuli. Niitä on tosiaan muutama erilaista, mutta on ulkonäöllisesti hyvin pitkälti tuon näköisiä. No sitten meillä on se Porsche hybridin moduuli ja niitä on muutama sorttia kanssa. Pahasti näyttää kyllä nekin samalta. Ja BMW vastaava hybridin moduuli ja sielläkin näkyy niin kuin sarjaan kytkettyjä kennoja. No sitten meillä on Volkkarin ID-sarjan sähköauton akkumoduuli. Se näyttää aika tiiviille paketille. Se on todellakin tiivis ja sinne ei tosiaan pääsee sieltä kennojännitteisiin käsiksi tuolta liitännän kautta. Ja sitten on tosi nämä plus- ja miinusnavat tuossa vieressä, mutta varsinaisesti itse kennoihin ei pääse. Ja siellä on tosiaan pussikennoja, eli tämmöisiä pitkänmallisia levyjä, jotka on sitten siellä. Kyllä me yksi tämmöinen otetaan ja sirkkelöjä auki ihan mielenkiinnosta, niin. Mutta en ole vielä avannut yhtä. Mutta nämä on prismaattisia. Nämä on prismakennoja, eli tämmöisiä tosiaan vähän niin kuin kirjan muotoisia kennoja, missä on ne navat tässä päällä ja sitten kytketty hitsaamalla sitten sarjaan kytkentää. Samanlainen tällä Porsche, mutta tuolla on taas Volvossa on taas pussikennoja sitten, niin kyllä. Oliko tämä Volvon kenno, mikä on täällä puristettu? No se on ihan samanlainen tuossa, joo. Siinä puretaan kanssa nollayännitteeseen yksin niitä American Car Show-messuja varten, niin pääsee sitten ihmiset turvallisesti hypistelemään. Niin se on tosiaan, siinä on puristin tosiaan testin aikana ne pussikennot turpoaa, niin siinä pitää olla tietynlainen paine siinä testin aikana, että muuten ne voi vaurioitua ihan siinäkin ne kennot. Toki tuossa tapauksessa ei ole enää niin tarkkaa, kun se tuhotaan tarkoituksellisesti. Niin. Mutta semmoiset on vähän samaa, niistäkin löytyy vähän eri. Ja sitten on toki niin Tesla-moduulihan on vähän taas erilainen, missä on sylinterikennoja. Että ulkonäöllisesti vähän erilaisia, mutta kyllä se näköjään tämmöisiin vähän niin palikoihin on nyt menossa tuo. Joo. Mutta tämä on tavallaan se pienin osa, mitä te pystytte nyt sitten. No käytännössä tuo on yksittäinen pienin osa, mitä pystytään, vaan näissä kaikissa tapauksissa, että yksittäistä kennoa ei mihinkään näihin pysty. Tai ei voi sanoa, että ei pysty, kyllä se varmaan joku pystyisi, mutta ei ole järkevästi ainakaan mahdollista. Mutta siinä mielessä ihan hyvä esimerkiksi Bemarilta saa ostettuja moduuleita, niitä pystyy sinne vaihtamaan. Volvolta saa ostettuja tiettyihin akkuihin, kaikkiin ei saa, mutta tiettyihin saa. Ja ne on tietysti uusia. Ne on uusia sitten joo, ja siinä tulee sitten herkästi sitä ristiriitaa uusien ja vanhojen välille. Että meillä tosiaan sitä taas tehdään niin, että me puretaan ne akut, esimerkiksi purkuautoista otetaan vähän ajettuja akkuja, ajetaan meidän testisyklin läpi, ne labeloidaan ja katsotaan, että mikä on minkäkinlainen ja kasataan niistä sitten mahdollisimman hyviä paketteja. Joo. Eli se tasaisuus olisi kaikki kaikessa siinä autossa. No sitten tosiaan kun otetaan niitä moduuleita ja testataan, siihen pitää olla tietynlaiset laitteet ja tässä ne on meidän akkulabrasta, missä niitä testataan. Eli moduuli kytketään tuohon virtalähteeseen, mikä on siinä se alempana oleva ja sillä pystytään nyt sitten plus- ja miinussuuntaan, eli purkaa tai lataamaan niin jopa 225 ampeeria. Eli se on ihan iso virta ja ei tommosen hybridin akkuja me testataan noin 50 ampeerilla. Eli noin 400 teholla. Taas sitten Tesla-moduulilta voi ajaa vaikka täysillä halutessamme. Että Tesla-moduulista otetaan itse asiassa jopa 700 ampeeria hetkellisesti autokäytössä. Okay. Eli mutta sanotaan, että siihen Teslankin moduulin testaukseen, niin tuolla pystytään tekemään ihan kunnon kuritus kyllä sille moduulille. No sitten se toinen laite mittaa sieltä kennojännitteitä, piirtää ne meillä tänne koneelle ja loggaa ne meille koneelle ja piirtää sitten käyränä meille sen, että minkä näköinen se on. Ja siinä on itse asiassa menossa myös se yhden moduulin tuhoaminen, eli se on nyt jo vähän alijännitteellinen ja puretaan sen nollajännitteiseksi, niin saa sitten tosiaan tuolla messuilla kuluttajat niitä näperöitä. Joo. Siis missä se on se moduuli fyysisesti? Moduuli on fyysisesti nyt sitten tuolla pommikaapissa meillä, mutta tuossa näkyy tosiaan ne kenno, eli siinä näkyy itse 6 kennoryhmän jännitteet. Ja nyt ne näkyy, että ne on mennään jo alle 3 volttia, eli ei olla oikein enää turvallisella puolella. Puretaan ne tosiaan ihan nollaan siitä. Ja tästä sä pystyt valvomaan, no siitä me pystytään valvomaan. Tämä on nyt se pommikaappi. No meillä on siinä sellainen pommikaappi, mikä on rakennettu nyt sitten noin paloturvakaappi. Eli tämä on kuitenkin se vaarallisin vaihe näissä akkukorjauksissa, on se, kun sitä moduulia isosti rasitetaan. Joo. Jos se sattuu olemaan sillä tavalla viallinen, että siinä jotain tapahtuu siinä rasituksen aikana, niin se tapahtuu tässä vaiheessa. Joo. Ei se tuossa, kun me jätetään niitä säilöön tuommoiseen 30% varaukseen, niin se ei ole, mun mielestäni se ei ole vaarallinen se moduuli.
Jos siinä kävisi kaikista pahin ja siellä joku menisi nyt oikosulkuun ja yksi kenno jopa se käytännössä kuuluu sellainen pihaus, niin sieltä tulee savua ja se on siinä. Joo. Ei se, jos se on matalassa varauksessa, ei se edes jaksa syttyä. Joo. Jos sieltä yksittäinen kenno jaksaisi syttyä, niin se ei jaksa sytyttää seuraavaa. Niin. Eli tämmöistä katastrofiomaista ketjureaktiota hyvin vaikea saada aikaiseksi semmoisessa matalan shokiin, niin matalalla taustason moduulissa. Mutta tämä on sitten eri asia. Ladataan moduuli täyteen, puretaan se ikään kuin tyhjäksi, niin siinä voi sitten tapahtua kyllä. Eli sitä varten meillä on nyt se tosiaan kaappi, missä on ensinnäkin aika jykevät seinät ja siellä on itse kipsiä. Tämä on ihan paloturvakaappi. Eli jos nyt jotain käy, niin palakoot siellä. Ja sieltä on nyt oma savunpoisto, joka saadaan täältä kytkimillä päälle. Lähtee itse myös, siellä on savuanturi tuolla sisällä, niin se lähtee pakotetusti päälle, jos jotain tulee. Siellä on just oma ilmanvaihto, jäähdytyskierrot ja kaikki tapahtuu nyt tuolla sisällä. Ja se on nimenomaan se, että pystytään pikkusen vapauttaa kaveria, joka tässä tekee töitä. Niin se voi vähän tuossa purkaa akkoa samalla sivusilmällä seurata. Niin ei tarvitse olla ihan niin kärppänä koko ajan sen moduulin vieressä. No jos mennään katsomaan tuonne sisälle sitten, niin on tosiaan, niin kuin puhutaan, aika jykevät tämmöiset melkein 100-milliset ovet. Ja siellä on tosiaan kipsiä sisällä, että se tosiaan vähän aikaa kyllä kärsii palaa. No siellä on nyt yksi Tesla moduuli tosiaan, mitä puretaan nyt sitten nollaan, niin sinne tulee kytkennät. Meillä on täällä pystytään vaihtamaan näitä adapterijohtoja erilaisia. Aika monen esimerkiksi Bemariin on tehty, Porsche on tehty omat liitännät. Ja samoin sitten ne kennojen mittaukset, ne tulee täältä adapterijohoilla sitten. No sitten meillä on vielä tehty vähän turvallisuusjuttuja lisää, eli siellä on allas, jossa on vettä. Se on tuolta myöten täynnä vettä tuo allas. Sitten siinä on tämmöinen hyllytaso, joka on saranoitu itse tuolta takaosasta. Ja sitten se tulee läpi tämmöiset reijät, mistä näkyy tappi. Niin ne voidaan nykäistä ulkopuolelta kaappia auki. Ja sitten tuo hylly kaatuu tuonne ja moduuli tipahtaa tuonne vesialtaaseen. Okay. Eli jos meillä täällä kävisi se, että se korkeassa varaustasossa oleva moduuli jostakin syystä tapahtuisi jotain ja se syttyisi, niin me päästetään se tuonne vesialtaaseen. Joo. Onko tällaisia niin valmiina vai olette joutunut kaikki tekemään itse? No, tämä on kyllä tehty ihan itse. Että voi olla, että jostain jotain ratkaisuja olisi olemassakin, mutta tämä on kyllä ihan kehitetty ja tehty ihan itse. Omaan käyttöön. Tämä on sopivan kokoinen meille ja siinä on nyt ne ominaisuudet, mitä me siltä tarvitaan. Ja sitten siellä on tosiaan siellä on lämpökamera ja siellä on videokuvaa, niin ne tulee meillä tänne operaattorille sitten nähtäväksi. Eli siellä nähdään sitten sinne kaapin sisälle ja sitten näkyy tosiaan lämpökameran kuvaakin siitä, missä jos jotain hälyttävää tapahtuu, niin se voi näkyä ehkä vähän aikaisemmin, kun vielä silmälläkään olisi nähtävissä. No onko teidän historiassa ollut mitään? Ei ole, nyt pitäisi pitää tietysti sormia ristissä, mutta ei ole tapahtunut yhtään läheltöpytilanteen eikä vahinkoa, mutta sen takia nämä nyt onkin tehty. Niin. Ei haluta sitä vahinkotapausta ainakaan tuossa kenenkään silmille tulevan. Niin. Ja tämä on muutenkin tämä koko akkutila, niin täällä on älyttömän tehokas savunpoisto. Itse asiassa paljon tehokkaampi kuin tuolla meidän vanhoissa tiloissa ja tuolla korjaamon puolella. Eli esimerkiksi tuolla ison korjaamon puolella niin katossa on savuluukut, jotka kyllä aukeaa ja toivotaan, että savu poistuu. Mutta täällä on taas sitten ankarat pakotetut puhaltimet. Täällä on oikeasti tukkahulmua, jos me lannaan päälle ne. Joo, mutta siis se ei ole tämä. Ei vaan, se on itse tuo neliönkoinen reikä tuossa seinässä. Joo, niin okay. Siellä on siis semmoinen ankara puhallin, joka vetää koko tämän tilan savun poiston sitten, jos kävisi niin. Ja sitten on sitten vedellä sitten jäähdytyskeinot, jos tarvii jäähyttää jotakin. Mutta mä toistan sitä, että vaikka nyt meillä esimerkiksi tuo akku tuosta syttyisi, niin mä en oikein näe, että ensinnäkään jos sieltä joku kenno pihahtaisi, niin savua tulee merkittävästi ja se savu on oikeastaan se pahin. Mutta sitten, että jaksaisiko se tuommoisessa aukinnassa akussa edes sytyttää seuraavaa kennoa, niin mä väitän, että ei. Et se on eri tilanne. Sitten kun se on kansi päällä, se on autossa kiinni, se on paljon tiiviimmässä tilassa. Ja jos lataus on esimerkiksi akku on täynnä, niin se energia on valtavasti. Niin siellä se voi jaksaa se lämpöryntäys mennä kennosta kennoon, jolloin tapahtuu se pahin mahdollinen tilanne. Mutta tämmöinen, jos meillä on ensinnäkin aukinainen akku, että se lämpö pääsee purkautuu, ja toiseksi ne varaustasot on matalia, niin minä näkisin, että ne on turvallisia säilyttää. Mutta tosiaan toistan, niin tämä tilanne, kun sitä testataan, niin on se vaarallisin tilanne. Mutta toivotaan, että kaappia ei koskaan tarvita, mutta sitä varten se sinne nyt on. Mutta jokainen moduuli siis katsotaan? Kyllä kaikki, ainakin mitä niin menee asiakkaautoihin laitetaan, ne on testattu. Kyllä. Toki tuommoisia mitä kokonaisia akkupaketteja, mitä ei avata, niin silloin ei tietenkään pystytä testaamaan. Mutta se mitä käytetään moduuleita meille, niin ne ajetaan läpi. Kauan tuommoisen yhden moduulin testaamisessa menee? No itse Tesla-moduulissa menee aika kauan. Toki riippuu vähän millä virralla sitä ajetaan, mutta siinä voi mennä, kun se ladataan, balansoidaan ja sitten purkuvaiheessa tehdään se testi sille kapasiteetille ja sille moduulille, niin kyllä siinä voi mennä 3 tuntia siinä prosessissa. Taas tuommoinen Bemarin moduuli, niin se voisi olla noin tunnissa tuommoinen hybridimoduuli tehty. Eli siinä nyt on vähän ainakin luokkaa sille. Että voi siinä nyt mennä valmistelussa ja muussa aina vähän kauemminkin, mutta kyllä niitä aika hyvin nyt pystyy tekemään. Ja toki tämä mahdollistaa sitä, että kun saadaan se tietty vaihe päälle, esimerkiksi Teslaan se purkuvaihe, jossa kestää 2 tuntia, esimerkiksi se purkutesti. Nyt se on täällä ja se on 2 tuntia siellä ja kaveri pystyy tekemään vähän jotain muuta vieressä. Kyllä.
siinä mielessä tämä tehostaa meidän toimintaa kyllä merkittävästi. Pannaan kaappi kiinni ja siirrytään eteenpäin. Jees. Mikäs möllikkä tää on tässä? Siinä on itse asiassa turvallisuuteen liittyvä sensori, eli semmoinen kuin EV-Garm varoitin akkupaloja varten. Eli se itse tunnistaa hiilimonoksidia, eli häkää, ja pystyy varoittamaan meitä sitten etänä, jos jotain on tapahtumassa. Eli me voidaan jättää näitä tänne vaikka viikonlopuksi näiden akkujen päälle, ja mä saan puhelimen ilmoituksen, jos jostakin alkaa kaasua muodostumaan. Jos se antaa meille muutaman minuutin peliaikaa, niin se voi olla merkittävä. Näitä voisi käyttää esimerkiksi, mä ainakin sitä aika hyvin noissa niin vaurioituneiden sähköautojen varastoinnissa ja kuljetuksessa. Eli semmoiseen mun mielestä olisi erittäin hyviä. Ja toki täällä meillä kun on akkuja, niin sinne tänne kun laitetaan tuommoisia sensoreita, niin ne varoittaa meitä sitten kootusti, mikäli joku havaitsee. Alkaako toi sitten sykkiä? No tää piipittää, sitten ottaa yhteyden semmoinen keskuslaatikkoon, mikä aiheuttaa oman metelinsä, ja sitten se ottaa meihin etänä taas yhteyden sieltä kautta. Nämä toimii vähän sillä verkossa. Joo. Eli täällä on itse tämä EV-Garmin laatikko, eli tämä toimii itse laturina, nämä latautuu täällä ollessaan paikallaan, ja sitten olikohan tässä nyt jopa 14 vuorokautta muistaakseni se sensorissa oli akun kesto. Ja ne pystyy täällä parittamaan tuohon laatikkoon ja sitten ne toimii kaikki yhdessä tämän kautta. Joo. Eli tämä on sitten yhteydessä wifiin ja sitten se tosiaan on palvelimen kautta yhteydessä puhelimiin. Että on meillekin ihan merkittävä turvallisuutta lisäävä apuväline kyllä. No nyt ollaan sitten moottoriosastolla. No joo, moottorien korjaus yhtä lailla vaatii vähän niitä puhtaita tiloja ja nehän on nyt älyttömän hyvä integroida tänne samaan yhteyteen. Niin täällä tosiaan otetaan ne sähkömoottorit sitten auki, eli ne puhistetaan tuolla, irrotetaan autosta, ne enimmät liataan ainakin pois ennen kuin otetaan tänne. Ja täällä sitten puretaan ja tutkitaan ne moottorin sisäiset jutut. Nyt on tosiaan törmätty useammankin sortin ongelmiin sähkömoottoreissa. Aika paljon valitettavasti liittyy laakereihin ja tiivistyyksiin. Eli ne ongelmat, eli ihan tämmöisiä Stefo-jäähdytysten vuotoja ja laakerivaurioita. Suuri osa on korjattavissa, tai olisi korjattavissa, mutta esimerkiksi tämä on nyt semmoinen Audi e-tronin takamoottori, mihin ainakaan vielä ei ole valitettavasti ratkaisua. Eli laakerivaurio, mutta kun laakereita ei tällä hetkellä saa mistään, niin se aiheuttaa meille nyt sitten tällä hetkellä vähän hankaluuksia. Että vaikka täälläkin tosiaan laakereista nähdään valmistajat ja nähdään numerot ja kaikki, mutta ei valitettavasti, vaikka valmistajalle otat yhteyttä, niin ei ole saatavilla. Eli ne on jollakin standardoitu sitten kyseisen moottorivalmistajan ja ehkä toimitusketjujen kautta, että saako niitä myydä kellekään vai ei. Mutta ehkä joskus tulee saataville toivottavasti, mutta harmittavaa vähän on tässä, niin kun tekisi mieli korjata näitä, mutta kun en minäkään laakeriksi tästä muutu. Ja sitten on täällä toki muitakin, kun täällä on esimerkiksi tiiviste, mikä pitäisi saada uusi, niin tämä on yhtä lailla, näitäkään ei myydä sitten ainakaan erikseen. Näitä mä kuulin kyllä, että näitä voisi jopa huoltaa, tämä on tämmöinen hiilitiiviste, joka on päittäin tuosta pinnat, näitä jonkunnäköistä läppäystä tehdään, eli kiilotetaan tuo pinta uudelleen, niin ne voisi tulla sillä kuntoon, mutta mieluusti testillä kasaisi uusilla, kun semmoisia olisi saatavilla. Tämä on joku anturiikki. No joo, siinä on itse asiassa se on niin resolveri, eli se tunnistaa se, missä kohdassa se on pyörimässä. Joo. Se on vähän niin kuin pyörimätön nopeusanturi, voisi sanoa. Ja tässäkin on vähän samanlainen rakenne kuin aika monessa, eli tässä on se sähkömoottorin puoli, eli staattori näkyy täällä. On staattorin käämit, jossa pyörii tämä roottori sisällä. Ja eli se on se varsinaisesti pyörittävä voima. Ja sitten sen perään tulee tämä itse niin voimaansiirto tai välitys. Eli eihän täälläkään ole yksi vaihde, mutta tässä oli muistaakseni noin 1:10 välitys tehty taas tämmöisellä planeettavaihteistolla. Ja sitten siellä on vielä tasauspyörästö. No se näkyy itse tuossa se, minkälainen tasauspyörästön rattaisto siellä on. Pikkusen erilaisia kuin mitä nyt on totuttu henkilöautoissa näkee niin täällä. Mutta tällä ratkaisulla saadaan sitä aika lyhyt tästä paketista pituussuunnassa. Kun se pannaan tuohon perään, se mahtuu vielä hyvin niin renkaiden väliin. Eli tässä menee itse asiassa pituussuunnassa, vetoakseli menee läpi ja toinen on toista päästä. Eli renkaat on tällä sivuilla. Eli siinä mielessä ihan minusta hieno systeemi, että siinä ei ole mitään erillistä kulmavaihdetta tai mitään semmoista. Joo. Tämä näyttää vähän tutulle, vähän saman näkyy kuin Teslassa. No mä nauroinkin, että siinä on vähän niin kuin kopioitu Teslaa, mutta ei sitten onnistuttu ihan kuitenkaan. Mutta onko yhtään paremmaksi saatu? No ei valitettavasti. Et siinä on ihan sama idea. Siis sieltä tulee, tässä on itse vähän monimutkaisempi, eli neste tulee siis sisältä tai tuolta reiistä. Ja sitten se tulee ulkopintaa pitkin takaisin, eiköhän se nyt niin mennyt, en enää muista. Mutta ja sitten päätyy tuolta ulos. Eli ihan sama systeemi kuin Teslassa. Mutta sitten siellä on vielä se vetoakselireikä keskellä, eli se ei olekaan niin yksi putki, vaan se on tämmöinen kaksikammioinen systeemi. Eli sieltä menee läpi sitten vielä, eli tämä on taas kuivaa tilaa tämä keskiosa. Joo. Mutta tosi sama systeemi, roottoria jäähdytetään nesteellä sisäpuolelta
kastelemalla ikään kuin sitä akselia sieltä sisältä. Mutta siinä valitettavasti tosiaan nämä tiivisteet vuotaa ja sitten täällä on kahdessa, nyt joudutaan tekemään sitten tiivisteet molempiin päihin, koska siellä on tämä sisäreikä, niin se on niin kuin sanotaan monimutkaisempi kuin Teslassa ja sitten nämä jompikumpi näistä tiivisteistä vuotaa ja päästää nesteet sinne moottoriin. No, onko tässä juorureijät tai anturit? No itse asiassa joo, tässähän on vähän yhdenlainen juorureikä tai juorusäiliö, eli tämä on alaspäin. Säiliö oikein. Joo, täällä on rakennettu säiliö, ja siellä on ihan mitta-asteikot ja kaikki. Tämä itse tyhjennetään määräaikaishuoltojen yhteydessä, ja tämä on alaspäin, eli se alkaa täyttymään nesteellä, ja siinä on tietty toleranssi, paljonko sinne normaalisti saa mennä. Eli tämmöinen tiiviste, niin tämä ei ole ikinä 100% tiivis, vaan se tihkuu vähän niin kuin aina. Joo. Ja se kuuluu vähän niin kuin asiaan, että se on ihan normaalia. Mutta tänne on tosiaan tehty juorusäiliö ja valitettavasti, jos olisi oikein härski niin poraisi tuohon yläreunaan vielä pienen juorureijän, niin se pääsisi sitten täyttyessään ulos sen. Eli tämä on ihan yhtä umpinainen rakenne kuin Teslankin, mutta siihen on tehty tämmöinen pieni anteeksi antava kuppi sitten. Joo. Mutta sikäli mikäli jos tuommoinen Stefa tai tiiviste vuotaa paljon ja tämä täyttyy, niin sitten ollaan staattorissa. Mä melkein suosittelen, että kun tuonne 2 millin reijän poraisi tuonne ylälaitaan, niin se pääsisi sitten. Mutta tosiaan niitä on aika paljon vaihdettu kyllä takuuseenkin moottoreita, mutta nyt ne alkaa olla sen ikäisiä, että valmistaja sitten lopettaa jo takuuvaihot ja pikkuhiljaa sitten alkaa tulemaan valumaan meillekin näitä korjauksia. Eli minkä vuotisia nämä sitten on nämä? Siis e-tron? Niin, e-tron 55, nämä ensimmäiset Fat e-tronit just niin. Niiden takamoottoriongelma on tämä. Etumoottoreitakin mä oon kuullut, että joitakin on vaihdettu, mutta niissä mun mielestä ei ole ainakaan niin paljon ollut ongelmia. Joo. Että jostakin syystä se on tämä takamoottori, mikä sitten. Mutta niissä on ollut kyllä myös nämä laakerit, tämä voimaisuuden laakerit alkaa ääntämään. Ja tämän saa onneksi, ainakin suurimpaan osaan saa erikseen, eli pystyy periaatteessa vaihtamaan tämän. Mutta sitten meillä jää vielä vanhaa tietysti tämä sähkömoottori, missä se nestepuoli on, että siinä on niinku yhtä lailla ongelma. Tämä en tiedä, jos näihin vaihdettaisiin öljyä jonkun välein, niin kestäisikö nämä laakerit paremmin. Mä melkein suosittelisin kyllä sitä. Niin kuin tämäkin näkyy, niin tämä on aika likaista semmoista, niin harvemmin nyt ihan oikein peräöljyissäkään on niin kuin polttomoottorin perissä on niin oikein likaista öljyä. Täällä on lihansta mustaa. Joo. Eli täällä on kuitenkin aika monta näitä, no niin kuin tuossakin niin tasauspyörästä, niin onhan siinä aika monta ratasta. Ja taas sitten tämäkin pyörii tämä planeetta täällä koko ajan, niin siitä vaan irtoaa tuommoista, niin suosittelisin kyllä öljynvaihtoa noihin. Mitä sinä suosittelisit? 100 000? No esimerkiksi. Voisiko siis täälläkään ei ole, siis en muista onko sillä niinku 3 desiä öljyä, siis se on todella pieni määrä. Sinne ei tosiaankaan kovin paljon mahdu. Niin se ei ole niinku, muistaakseni se oli kallista se öljy, mutta kun sitä menee niin vähän, että ei se niinku. Mutta siellä on siis ihan poistoproput. Siinä on kyllä ihan tuossa itse on eikö tuo jäähdytysroppu, missähän se on? Tuolla on joku, mutta kyllä siinä muistaakseni oli täyttö- ja tyhjennysroput, kyllä se niinku ihan tehtävissä on, mutta aika pieni määrä on sitä öljyä, että kyllä mä suosittelisin, että se välillä vaihtaisi. Muistaakseni ei huolto-ohjelmaan kyllä kuuluu. Mutta että jos se vaikka 100 tai 150 000 välein vaihtaisi, niin kestäisikö ne sitten, niin sitä on vähän vaikea sanoa. Tuskin haittaa kuitenkin. Tuskin haittaa olisi, näin mä sanoisin, että ihan olisi viisasta. Sitten meillä on tämmöinen epäilyttävän puhtaan näköinen moottori. Niin on, näyttää ihan uudelleen. No se itse asiassa on uusi. Se on syy, miksi se näyttää vähän uudelleen. Se on Bemarin 225 XE. Hybridin takamoottori. Eli siinä on vähän samanlainen rakenne kuin Volvossa, polttomoottori vetää etupäälle ja sähkö takapäällä. Joo. Niissä on nyt ollut valitettavasti aika paljon ongelmia, niin ostin varastoon pari kappaletta ja nyt se ei ole enää yksi kappale jäljellä. On vaihdettu koko moottoria. Siihenkin saa tuon voimansiirron puolelle erikseen, että jos on voimansiirron puolella vikaan, niin sen pystyy vaihtamaan tuon päädyn erikseen. Joo. No, mutta siinäkin oli vähän samoja ongelmia, että laakereita ei oikein taho löytyä. Mutta meillä on tuolla nyt on selvityksessä vielä, että saataisiko sinne korjausosia. Minkä hintainen paketti toiset on? Tämä oli muistaakseni tämä voimansiirron puoli oli luokkaa tonnin se osa. Ja tämä oli olikohan se alle 3 tonnia kuitenkin koko moottori. Niin, että ei se nyt ihan järkyttävä. Ei. On siinäkin oma hommansa, se on vähän ahtaassa välissä, mutta kyllä sen päivässä sinne vaihtaa kovastikin. Ja millaisilla kilsoilla noita on tullut sitten? Mitähän se oli se edellinen? Mä sanoin, että jos mä nyt sanon, että se oli 100 000 ajettu, mihin vaihdettiin viimeksi, niin ei se nyt ainakaan kaukana. Okay. Että aika vähän ajettuja kuitenkin. 100-150 000 ajettuja ne on. Ja niissäkin oli vähän tosiaan kahta vikaa. Yhteen vaihdettiin tuo, kun sillä oli ihan selvästi voimansiirron puolella vikaa, mutta nyt taas edellinen sillä oli taas roottorilaakeri sitten rikki. Että se on vähän, jos vaihtaa tuon pelkän voimansiirron, niin sitten jää vanhaa se toinen puoli ja kukapa osaa sitten arvioida, että kauanko se kestää. Niin. Et sen takia aika paljon selvempi, kun vaihtaa kokonaan. Tai sitten jos saataisiin koko laakeri, että pystyttäisiin kunnostamaan koko moottori, niin se olisi tietysti toinen ratkaisu. Mutta se on tosiaan vähän selvityksen alla, että saataisiko niitä vielä tehty. Joo.
Täällä 3. moottoripisteellä on jo vähän tutumman näköistä. Tätä on otettu nähdä vähän ennenkin kyllä, mutta siinä nyt oikeastaan tämmöinen meidän tehty vähän itse tämmöinen messukäyttöön Teslan moottorista vähän miten se on rakennettu. Eli siellä on nimenomaan se sähkömoottori, eli roottori, joka pyörii. Ja sitten siellä on vaan muutama hammasrata, jolla muutetaan se välitys siihen noin 10 oli 9, jotain. Ja sitten siellä on tasauspyörästö, josta lähtee vetoakselit sitten molemmin puolin. Tästä lähtee molemmin puolin sitten vetoakseli. Eli kun katsoo vaan sitä voimaa siirtoa tuolta, niin kuka tahansa ymmärtää, että se on aika yksinkertainen. Et siinä ei ole kovinkaan monimutkaista. Niin esimerkiksi jos on vaikka vaihelaatikkoja purkanut, niin aika paljon monimutkaisempia. Mutta se mikä näissä pistää vähän silmään, niin on aika ankaria on nämä rattaat. Kun vertaa esimerkiksi tuohon Audin niin kuinka hentoisia rattaita, niin nämä on kyllä niinkö kuorma-autoluokkaa. En ole ihan itse vakuuttunut, tarvisiko niitä olla ihan noin rajuja, mutta siinä on vähän amerikkalaisia standardeja ehkä. Mutta tähän saa sitten laakereita. No siihen saa siellä on ihan standardilaakerit. Se on kyllä täytyy sanoa, nostan hattua, että ihan laakerikaupasta löytyy nämä. No käytännössä kaikki. Siellä on metallisia laakereita siellä voimansidon puolella. Sitten on vähän erikoisemmat keraamiset laakerit täällä roottorilla, mutta nekin on ihan SKF:n ikään kuin standardilaakerit. Joo. Ja niitä saa. Toki Tesla ei myy niitä mitään, mutta ne on kaikki ihan normaaleja, mitä saa ihan homma. Eli siinä mielessä huomattavasti mukavampi, kun pystyt korjaamaan niitä. No mikä siinä on niinku etu, että monet on tehnyt sitten omat laakerit? Saako se pienemmäksi vai? No on ne ainakin huomattavasti hennompia, mutta se, että kyllä se vähän tuntuu, että se on valmistaja ja haluaa pitää se omissa näpeissään se homma. Kyllä mulla on semmoinen kutina siitä, että en mä toki tiedä isoa kuvaa, mikä siellä nyt on, mutta onhan noita laakereita nyt maailma täynnä, että tuntuu, että ne pystyisi soveltamaan standardilaakereita, jos haluaa olisi. Mutta voiko siinä olla jotain näissä rullausominaisuuksissa? Totta kai voi olla, että on jotain semmoisiakin ajateltu, mutta mikä siinä on just se kokonaiskuva sitten. Että... Mutta sitten taas kun ajattelee tätä kulutuspuolta, että Tesla on ollut tosi hyvä kulutuksessa ja se käyttää näitä vakiolaakereita. Kyllä, just niin se, että ei ainakaan tämmöinen S-kin, niin se menee aika vähällä energian puolesta. Että itse asiassa oma auto meinasinkin, että pitäisiköhän kiusalla ottaa ja koneistaa noista puolet pois, että vaikuttaisiko tehdään ihan vähän testiä, että, koska noissa mä väitän, että noissa on niin 2 varmuuskerroin kyllä noissa rattaissa. Toki onhan voimat valtavia, mutta silti on nuo niin älyttömiä. Niin. Mutta onhan tosiaan, tässä on myös ihan lapsus tässä Teslan rakenteessa ja se on se vuotava Stefa, mikä on jo aika monelle tuttu. Eli täällä tulee nimenomaan se roottorille se jäähytys täältä pillistä, menee jäähytys tuonne roottorin sisälle ja sitten se tulee tätä ulkopintaa pitkin takaisin tuon Stefan kautta. Ja valitettavasti kun tämä Stefa alkaa vuotaa, ei jos vaan kun, ne vuotaa aina, niin sillä ei ole valitettavasti minkäännäköistä juorureikää, pakoaukkoa, vaan hyvin pieni tila, johon sitä hetkeksi kertyy ja sen jälkeen se menee tuonne staattoriin ja sitten se menee sieltä inverteriin ja sitten ollaankin Exodus-vaiheessa. Eli tuossa oli niinku ensin, että poraisi sen. No tää on yksi on, että poraa tänne pienen reijän, että se neste pääsee sieltä pois, niin se on jo ensiapuna. Ihan ok. Ja sen pystyy, jos rohkia poika on, niin pystyy tekemään jopa paikallaan. Täältä pääsee kyllä. Mäkin niitä muutama tehty, mutta en mä oikein, se ei ole oikein kivaa toimenpide ainakaan toiseen autoon tehdä. Että jos omaansa haluaa porata, niin hyvä, mutta se on vähän semmoinen, kun toiselle tekee, niin se on pikku, ei sinne näe mitään, se on vaan semmoinen sinne päin. Mutta siihen on tosiaan sitten meillä tämä meidän ratkaisu, eli tämä on täysin suunniteltu meille ja tehty pillettiosa, joka poistaa nyt sen ongelman. Eli vaikka näyttää vähän samalta, niin putki onkin tulpattu ja tämä on itse nyt teetetty tämä putki semmoinen, että siellä on keskellä se väliseinä. Mä ennen tein niitä itse, mutta nyt mä oon teettänyt niitä. Eli neste tulee käy tuolla päässä, se on väliseinä on tuolta päästä auki, sitten se jatkaa täältä neste pois. Eli tulee tämmöinen vähän niin kuin jäähytyssauva tuonne roottorin sisälle. Ihan samalla tavalla asennetaan samaan paikkaan. Ja se mikä tässä on vielä lisää, niin me saadaan tänne tämmöinen ekstra hiiliharjarengas, eli nuo harjakset tuossa vastaa tänne roottorin pintaan ja maadottaa tämän roottorin. Eli se idea on siinä, eli kun tämmöistä 3-vaihemoottoria pyöritetään, varsinkin nopeita vauhteja, niin siinä muodostuu jännite tähän roottoriin, ikään kuin sellainen jätejännite, mitä ei siihen haluttaisi, mutta se vaan sinne muodostuu. Ja se pitää jostakin sen menee maihin, eli tänne runkoon, se moottorin runkoon. Ja jos ei sillä ole mitään reittiä tehty, niin se menee ne laakereiden läpi. Ja tässä itse Teslassa on keraamiset laakerit, nämä 2 kappaletta. Ne ei ole niin siitä moksiskaan, niiden läpi se ei mene, vaan sitten täällä itse tuolla kohdalla sen laakerin jälkeen niin on Teslassa tämmöinen hiiliharjarengas. Ja sen jälkeen on Stefa, joka pitää nämä voimasiroöljyt voimasidon puolella. Mutta nyt on nähty aika paljon niitä, eli se Stefa, kun se pikkusenkin hikoilee sitä öljyä, niin se kastelee sen hiiliharjarenkaan, se kampaa sen sivulla. Eli se ei enää vastaakaan tähän roottoriin. Ja sitten meillä ei olekaan sitä maadotusta enää sille jätejännitteelle. Ja sitten se menee tänne ensimmäiseen metalliseen laakeriin, mikä on tämä tuolla voimasidon puolella, ja se menee sen voimasidon kuulien läpi se jännite. Siinä tapahtuu ihan sähköistä kulumista, eli hyvin pientä kipinöintiä koko ajan. Ja sitten se alkaa vollata. Ja itse asiassa vähän semmoinen knoppitieto vielä, niin se hiiliharjarengas, niin se on itse aika kallis. Tämä maksaa yli 200 € tuo hiiliharjarengas.
Tesla on tehnyt Mersulle näitä moottoreita B-Mersuihin, niin niistä hyvin monesta puuttuu. Joissakin on ollut, mutta siellä ei ole ollenkaan sitä hiilijalanjälkeä alun perin. Okay. Niin sitten se on 50 000 ja tuo ensimmäinen laakerivollottaa. Niitä on tehty jo useampia semmoisia. Siinä on säästetty vaan vähän siinä moottorivalmistuksessa. Ja Teslossa ainakin tähän asti kaikki, mitä me on purettu, niissä on ollut se. Mutta B-Mersusta on puuttunut useammasta. Mutta vähän jännä, kun ei ole taas kaikista. Se on vähän ollut semmoinen. Mutta tällä me saadaan nyt tosiaan se maadotus ja saadaan tänne ikään kuin nyt sitten kuivaan päähän roottori. Eli tätä nyt ei toivottavasti tulevassa mikään sotke ja aiheuta sitä, että se ei enää vastaisi tänne roottoriin. Ja me saadaan täältä nyt sitten maadotus sille. Ja toiveena on, että nuo voimaisuuden laakeritkin kestää sitä huomattavasti paremmin. Ja siellä on juoruurakin. No täällä on tehty vielä juoruuraa, vaikka ei sieltä nyt mitään enää, mutta sanotaan, että jos tämä putki nyt jostakin syystä, vaikka se on umpinainen, niin vuotaisin, sitten se tulee maahan. Se on vähän niin kuin voisiko hätävarjelua jo, mutta semmoinen siellä on. Ja siinäpä se on nyt sitten asennettuna yhteen moottoriin, kun tuo on tehty meille nyt semmoinen vaihtomoottori valmiiksi, eli se on laakeroitu. Ja jos meillä tulee semmoinen asiakkaan moottori, mitä ei saada korjattua, niin siitä ponnatti laittaa valmispaketti sitten. Joo. Tosiaan istuu sille täysin samalle paikalle ja käytetään samat pyörintävaisanturit ja nestelähöt, mitä alun perin. Niitä on nyt 100 kappaletta varastossa, niin saadaan tehtyä hetken aikaan. Joo. Onko jotain määriä paljon niitä on jo vaihdettu? On, ja niitä itse asiassa nyt on muitakin korjaamoja Suomessa, jotka käyttää näitä meidän osia. Joo. Eli jos korjautat jossakin muualla moottoriasi, niin ei sinne mitään hyvää, että korjautat, mutta varmistaa, että ne laittaa siihen tuohon. Koska tuo on se, millä se saadaan kestämään. Siinä oli itse asiassa 500 000 kilometriä ajetus siinä Oskarin. Siinä me on tehty siihen, joo. Kyllä. Joo, niitä on niitä laitettu siis jo useita kymmeniä mekin on tehty. Ja itse asiassa siitä on olemassa nyt sellainen toinenkin versio niihin B-Mersuihin, niin vähän edullisempi ratkaisu, missä on tehty ihan tulppaus. Eli maailmallakin näitä tehdään ilman tätä putkea, missä tulpataan kokonaan. Ja me on tehty toinen versio semmoinen, missä se on tulpattu. Joo. Eli mä sanoisin, esimerkiksi B-Mersun ne tehot on niin paljon pienempiä, niin pystyttäisiin ihan hyvin käyttämään semmoista. Mutta semmoisia ratkaisuja yritetään näihin löytää. Ja uskoisin, että moottori on muuten hyvä. Minusta siinä ei ole mitään, mutta jos se jäähdy sitten pääsee sisälle, niin se tuhoaa sen kyllä. Ja se on erittäin harmittava. Sitten jos se pääsee liian pahaksi, meillä on tullut nyt useampiakin sellaisia tapauksia, että ei ole enää valitettavasti korjattavissa. Joo. Se mätänee niin sanotusti se staattorin käämitys ja liikaa. Ja sitten jos sitä pääsee sinne inverteriin, eli tehoelektroniikkaan, mikä on tuolla toisessa päässä moottoria, siellä ei kovinkaan paljon tarvitse olla sitä nestettä, ei kovinkaan kauaa, niin siitä ei enää kukaan tee kyllä sitten kalua. Sitten pitää hommata joko purkuautosta tai uusi moottori. No mut hei, kiitos suuresti tästä taas. Kiitos paljon. Mahtavasta tietopaketista. Kiitos kun jaksoit tulla. Mukava päästä näkemään näin hienoa. Ja Euroopan, jos ei jopa maailman mittakaavan akkulaboratorioa. Että... No sanotaanko, me ollaan nyt ainakin tosi tyytyväisiä, että me saadaan tässä nyt tehtyä tosi hyvin näitä ja tosiaan mahdollistaa meille sen, että pystytään useampaa akkua tekemään samaan aikaan, useampaa moottoria samaan aikaan, koska monesti sinne käy niin, että se otetaan esimerkiksi akku auki ja huomataan, että nyt tänne pitää saada tätä ja niitä ei välttämättä osia ole oikein missään. Sitten ruvetaan haaliin, niin se meidän yksi paikka tuolla, niin jos se meni jumiin viikoksi tai 8, niin se oli vähän tympeetä. Että nyt pystytään vähän siirtämään sivuun ja antaa olla siinä ja ottaa jotakin ja tekemään seuraavia ja se mahdollistaa meille kyllä paljon. Joo. Ja mistä teitä voi seurata? Kokkolan autohuolto löytyy YouTubesta, löytyy Instagramista ja TikTokista, että mikä on mieluisin kanava, niin otapa sieltä seuraa. Ja varmaan kaikista lehdistä nykyään. Aina välillä päästään. Se on kyllä aikamoinen somejulkis Suomessa. Melkein voi sanoa, että jos ei joka lehdessä päivittää jotain Kokkolan autohuoltojuttua, niin sitten on niinku Trumpi on tehnyt jotain tosi niin, tosi tuhmaa. No joo, kyllä kieltämättä on mediakin kiinnostunut meistä ja ihan kiva sillä. Ja onneksi on pysynyt positiivisen puolella ja keskustellaan niin kuin toistaiseksi. Yes, mutta kiitos paljon ja käykäähän kommentoimassa, miltä näyttää akku- ja moottorikorjaukset Kokkolassa. Ja käykää tykkää videosta, tilaamassa kanava, tilatkaa Bö Plus jäsenyys ja palataan seuraavaan videoon. Moro moro!